Moi, opetuslupa-oppilas tai opettaja. Onko homma alkanut vai onko se vasta alkamassa? Nyt olisi rautasta asiaa, nyt kannattaa hetki kuunnella. Me on tehty jotain täysin uniikkia, josta on varmasti sulle apua. Minä olen Vartiaisen Peku, autokoulu ajovesta Nuutinen. Ja me on kehitetty sovellus ensin meidän omaan käyttöön, mutta sitten me oivallettiin, että tästä on hyötyä kaikille. Niinpä me tehtiin siinä semmoinen versio, joka auttaa just sinua. Sovelluksen nimihän on Ajoweppi, ja sehän tehtiin tosiaan, niin kuin sanoin, alun perin sitä varten, että me itse voidaan kehittää omaa työtämme ja helpottaa meidän oppilaiden opiskelua. Siellä on paljon materiaalia niin opettajalle kuin oppilaallekin, ja siitä on ollut erittäin paljon apua nyt meille liikenneopettajille meidän varsinaisen työn viemiseksi. Sitten me mietittiin, kuinka se auttaa opetuslupa-opettajaa ja mitä me sinne haluttiin vielä lisätä. Se kertoo, miten opetus aloitetaan. Se kertoo, mitä asioita opetetaan. Se kertoo, missä järjestyksessä asiat kannattaa opettaa. Nythän opetuslupa-opetukseen kuuluu myöskin pakollisia autokoulussa käyntejä. Nämäkin aikataulut tulee Ajowebin kautta esille. Samoin Ajoweppi laskee sitä aikaa, kuinka paljon teillä menee ennen kuin opetus on valmis. Samalla voitte vähän suunnitella, mihin saatte teoriakokeen ja mihin saatte ajokokeen varattua. Tähän kaikkeen tämä sovellus antaa apua. Mutta ennen kaikkea se kertoo, miten asia saadaan vietyä tehokkaasti ja hyvin maaliin. Päästään toivottuun lopputulokseen. Saadaan hyvä ja turvallinen kuljettaja. Se on enemmän kuin se, että ollaan läpäisty teoriakoe ja ajokoe. Mahtavaa, kun katsoit tämän videon tänne asti. Nyt klikkaa tosta auki seuraava video. Siellä tulee lisää tietoa opettamisesta ja miten opettajan tulee toimia. Kerrotaan myöskin vähän teille siitä sovelluksesta ja miten sitä voidaan hyödyntää tässä toiminnassa.